No niin, me ollaan tultu tänne myyntikokoukseen tänään ja syyskuu on hyvässä vauhdissa ja minä olen Timo Räihä tuolta Biolan Oyn pääkonttorilta Eurasta Suomesta. Ja tarkoitus on nyt sitten puhua siitä, että mistä kaikki sai alkunsa, jos me puhutaan näistä käymäläasioista, mutta oikeastaan ennen kuin me voidaan lähteä tähän koko storyin, niin eikö se Erkki on niin, että meidän pitäisi keskustella ensin kompostoreista? Sieltä se alkoi. Niin. Eli mennään historiassa taaksepäin semmoiseen vuosilukuun kuin 1978, kun Biolan Oy teki markkinoiden ensimmäisen kompostorin, mikä oli puutarhajätteelle tarkoitettu kompostori, ja siihen aikaan ei talousjätteestä, niin sanottu keittiöjätteestä, ei silloin puhuttu mitään oikeastaan, eikä uskaltanutkaan puhua, kun siihen aikaan oli ihmisillä tunkioita. Ja se tunkio ei ollut mikään kauhean miellyttävä paikka. Ja siitä kun mennään eteenpäin, niin tietysti se, että se ensimmäinen 10 vuotta, vähän sanotaan toistakymmentäkin vuotta meni siinä, että ihmisiä opetettiin, mikä on kompostointi, mikä se prosessi on. Aluksihan siellä aina ihmeteltiin messuilla, niin kuin olet sen saman huomannut, että aina ei tiedetä, mikä tämä laite on. Ja sitten kun me tullaan 1991, niin markkinoille tuotiin ensimmäinen tämmöinen talvitoiminen biojätekompostori, missä oli ajatus se, että siinä nimenomaan keittiötalousjätteet kompostoidaan. Ja siinä oli taas oma opetteleminen, että saatiin se keittiötalousjätteet, niin kun ihmiset vei ne yleensä heitti roskien kanssa pois. Ja se ongelma oli sitten jossain muualla. Ja tuli pikakompostori silloin 1991, ja sitten siellä meidän yhdessä myyntipalaverissa tuli kysymys esille, että voiko kompostorin päällä istua. Ja sitä mietittiin pitkä ilta ja seuraavakin päivä, ja sitten päätettiin niin, että me teemme pikakompostorista tämmöisen protomallin Biolanin pääkonttorille, mikä oli ulkokäymälä, ja meidän pääomistaja antoi ohjeen, että kaiken henkilökunnan pitää käyttää sitä. Sinne vietiin kasa teksvillereitä, että siellä aika kuluu hyvin, ja sehän oli paikka, missä aika rauhassa istua. Ja aika nopeasti huomattiin, että kyllä kompostorin päällä voi istua. Nimittäin siinä oli myöskin aika lämmin istua. Ja sitten kun otettiin vielä sieltä keittiötalousjätteitä sinne kompostikäymälään mukaan, niin se lämpötila vaan nousi. Ja siitä sai alkunsa Biolan kompostikäymälä. 1994 tuli ensimmäinen versio siitä. Jälkeenpäin periaatteessa se sama versio on jatkunut tämän lähes 30 vuoden ajan, eli siinä on vähän designiin tullut muutos, mutta toimintaperiaate on ihan sama. Erkkihän on tullut Biolanin kuvioon jo yli 20 vuotta sitten, ja kun puhutaan Baltiasta, niin vähän runsas 20 vuotta sitten Baltiaan tuotiin ensimmäiset Biolanin merkkiset kompostorit ja myöskin käymälät, ja Erkki voi kertoa vähän siitä historiasta. Ja minun nimi on Erkki Altroff ja minä vastutan Biolanin toodete müügi eest Eesti turul aastast 2000. Ja oligi 2000 aasta kevadel hakkasime tooma Soomest Biolani nii kompostreid kui kompostkäimlaid. Ja siin ajaloo viimase 20 aasta jooksul oleme toonud kõik mudelid, mis on müügil Soomes, ka Eesti turule. Ja loomulikult on Eesti turg olnud väiksem ja mitte nii kiiresti kasvav kui Soome, sest meil on rahvast vähem, aga ka kõik need kompostrid on meil väga ja käimlad on meil väga soojalt vastu võetud ja üha enam ostetakse seda, eriti näitas see
see kevad, kus inimesed olid väga palju kodudes ja just ka suvekodudes, maakodudes, et kõvasti suurenes just kompostkäimlate ja ka teiste kuivkäimlate ostmine rahva poolt, sest tahetakse ka juba natuke paremaid mugavusi kui lihtne ise tehtud käimla. Ja see tendents näitab praegu kogu aeg kasvavat ja loodame, et jätkub asi nii. Annan sõna tagasi Timole. Joo, Biolanin näissä käymälöissä meillähän on nykyään useampi malli. Meillä on sinne ulkokäymälään, meillä on sisälle myöskin mallit. Mutta sen takia tämä on nyt puhuttu enemmän tästä Biolan kompostikäymälästä sen takia, kun se on ylivoimainen markkinajohtaja. Eli Suomessa, missä nyt myydään käymälöitä suurin piirtein 15-20 000 kappaletta vuosittain, niin meillä on markkinaosuus pelkästään tällä kompostikäymälällä on semmoinen yli puolet. Mutta toki malleja on tullut ja kaikissahan on periaatteena se, että mitään ei päästetä luontoon. Kaikki mitä sieltä käymälästä tulee, niin käytetään hyväkseen. Ja kompostikäymälä on itse asiassa nyt se, mikä on jalostettu kaikista pisimmälle, eli se komposti, mikä sieltä käymälän pohjalta tyhjennysluukusta otetaan, niin sen voi käyttää esimerkiksi koristekasveille suoraan katteena. Se käy muutenkin maahan sekoitettuna, mutta tietysti se, että jos sitä käytetään kasvimaalla, niin on hyvä jälkikompostoida vielä sitä 1–2 vuotta. Ja siihen käy sitten hyvin nämä puutarhakompostorit siihen hommaan. Mutta käytännössä niin kuin minä itse olen nyt 20 vuotta, mulla on ollut tuo kompostikäymälä omassa vapaa-ajan asunnossa, niin sieltä on otettu suoraan valmista tavaraa ja sen voi käyttää heti. Ja varsinkin nyt, kun mökkejä omistaa paljon uusi sukupolvi, eli nämä nuorempi sukupolvi, niin kuin Erkki, sinullakin sitä nuorisoa on, niin kukaan ei enää halua oikein tyhjentää semmoista käymälää, missä tarvii olla pyykkipoikan nenässä ja kärpäsiä lentää joka paikassa ja kova haju. Eli nämä on nyt sitten ne missä tulee se mukavuus sitten niihin asioihin. Ja jos mietitään, miten näitä tehdään, niin meidän nämä kompostikäymällä pikakompostori tehdään tämmöisellä rotaatiovaluperiaatteella, eli silloin kun näitä 1900-luvun alussa aloitettiin tekemään, niin tämä rotaatiovalu oli tämmöinen, sanotaan teknologisesti, niin oli aika harvinaisia koneita. Muistaakseni Suomessakaan ei ollut kuin 2 paikkaa, missä pystyi tekemään tämän tyyppisiä tuotteita, mihin sitten sinne muovin väliin tuli nämä eristeet. Meillähän on ne talvitoimivia ja sitten yksi, mikä on aika oleellinen asia, kun puhutaan Baltiasta ja puhutaan Suomesta, tässä lähimarkkina-alueesta, niin on talvikestävyys. Se materiaali on toki, kun on Suomessa nyt valmistettu, niin meidän täytyy ottaa huomioon, että voi olla pakkasta yli 30 astetta, hyvinkin pitkä pakkasjakso, ja se materiaali pitää kestää, ja sitä pitää pystyä myöskin käyttämään. Et se on A ja O, et tietysti se, että kun Kaukoidästä tahtoo sitä tavaraa aina tulla niin siellä ei tarvitse tämmöisiä talviolosuhteita ottaa huomioon, että se on monesti voidaan sanoa, että tulee vähän niin kuin ämpärimuovia, käy vähän kuin ämpärille, kun se jäätyy. Ja sen takia me annetaan aika pitkä takuu. Eli meillä on materiaalitakuu niin sekä kompostoreissa että käymälöissä. Ja hyvä esimerkki, että itselläni on 20 vuotta vanha kompostikäymälä, mikä itse asiassa viime viikonloppuna siirrettiin pojan tontille, kun siellä alkaa rakennustyöt, ja se jää sinne kesävessaksi. Että se jatkaa siellä elämäänsä. Ja Erkillä on myöskin. Jah, minulla on 3 aastat kasutuses
No sä voit kertoa vähän, no, ootko tyytyväinen? Jah, kõige rohkem olen ma rahul sellega, et kui ma seda tühjendan, siis see ei ole, vabandust väljenduse ees, sita viskamine, vaid see on nagu mulda kraabiks välja sellest kompostkäimlast, et ta näeb välja täitsa niisugune tume mullasarnane mass ja läheb põõsaste alla väetiseks ja ei ole mingit muret sellega. Jos verrataan pikakompostoria ja verrataan kompostikäymälää ja otetaan sitä massaa tuolta molemmista tohon kasat, niin sinä enkä minä tiedä, mikä on mistäkin. Joo. Eli Suomessa koko historian ajan niin tietysti vaatimukset ovat kasvaneet ja tämä kompostori, puutarhakompostori lähti siitä, että Helsingissä, missä oli 1970-luvulla vielä paljon tämmöisiä, joka pihalla oli melkein jos oli omakotitalo, niin oli tämmöinen vähän niin kuin kaatopaikka, mihin vietiin talousjätteet, ja Helsingissä oli valtava rottaongelma. Ja Helsingin kaupunki kielsi tämmöisen jätteen, sanotaan säilyttämisen pihalla. Silloin ei puhuttu kompostoinnista, ne oli tunkioita. Ja niitä vastaan taisteltiin, ja kun me tuotiin tämä puutarhakompostori 900-litrainen, mihin hankittiin vielä sitten se pohjakori, niin 3 kriteeriä. Kompostoriin ei saa päästä rotat, ei hiiret, eli nämä jyrsijät pysyy poissa. Ei saa päästä sadevesi ja se pitää se materiaali olla semmoinen kestävä materiaali, että ei tule ympäristölle ongelmia. Ja puutarhakompostori sai sitten silloin 1978-79 niin tämmöisen maininnan, että tämä on se, mihin pyritään. Ja tunkiot pois ja kompostoreita voi ottaa tilalle, ja se vapautettiin. Ja jos me puhutaan lainsäädännöstä, niin meillähän lähtee niin, että jätteet pitäisi käsitellä mahdollisimman lähellä sitä jätteen syntypaikkaa. Ja sehän on koti. Et jos on omakotitalo esimerkiksi, rivitalot, niin se suositus tänä päivänä on niin, että se pyrittäisi kaikki kompostoiva jäte pyrittäisi kompostoimaan siinä pihapiirissä, ja silloin se voitaisiin myöskin se hyötyjäte käyttää sitten siellä istutuksille ja näille. Tämä on se tavoite. Ja nyt on oikeastaan myöskin tämmöinen kulupuolella selvä ero, eli tänä päivänä kun monessa paikassa pitää jätteet erotella ja myöskin biojäte. Ja nyt kun biojätteellä tarvisi jatkossa olla nämä omat säiliöt, ja jos ajatellaan, että semmoinen säiliö on ja se tyhjennetään, niin ne jätekulut koko aika nousee. Lähinnä voi sanoa, että joka vuosi se on aina kalliimpaa. Ja tämä on yksi tämmöinen taloudellinen hyöty myös, että hankitaan se kompostori sinne pihalle, eli siitä ei tarvitse sitten enää maksaa mitään. Saadaan yksi jäteastia pois. Ja meillä on esimerkiksi, mulla on itselläni hyvä konkreettinen esimerkki Turun saaristossa, missä on tämmöinen kesäpaikka, niin meillä vuosijätemaksu on alempi, ihan reippaasti alempi, jos me kompostoidaan kaikki kompostoiva jäte siellä tontilla. Eli ei tule mitään haisevaa jätettä. Nythän on tämmöinen, että jos on jäte tämmöinen säiliö ja sinne pistetään kaikki jätteet, myöskin ne talousjätteet, niin se tarvii, vaikka ei siellä olisikaan paljon siellä kotona eikä sitä eikä se astia olisi täynnä, niin se tarvii sen hajun takia, se tarvii käydä tyhjentämässä, sanotaan yleensä 2 viikon välein. Ja nyt kun sieltä jää biojäte pois, se kompostoidaan joko kompostorissa tai tämmöisessä kompostikäymälässä, kun molemmat on kumminkin kompostoreita, niin silloin se tyhjennysväli voi olla
meillä se on esimerkiksi kaksinkertainen. Ja se on lähinnä sen biojätteen se, että se on ongelmallinen jäte. Mutta se on erittäin hyvä jäte sitten taas kompostorissa ja käymälässä kerran, kun se nostaa lämpötilaa. Siellä on ihan miellyttävä talvellakin istua. Siellä voi hyvin olla 340 astetta se lämpötila siellä pytyssä. Ja mitä enemmän sitä käyttää, mitä enemmän sinne vie jätettä, sitä korkeampi on se lämpötila. Sitä nopeammin se komposti valmistuu. Et siihen saadaan vähän niin kuin pienoistehdasprosessi käyntiin. Toki jos on sitten muutama viikko ollaan kesämökillä vuodessa, niin sitten on näitä edullisempia vaihtoehtoja, niin kuin kuivikekäymälä, erotteleva kuivikekäymälä, missä se tietysti se jäte pitää kumminkin jossain kompostoida, ja sitten on se kompostori, mihin se laitetaan. Eli se vaatii hiukan enemmän sitä työtä, mutta tietysti se on niin paljon erilaisia käyttöjä, mutta tänä päivänä Suomessa ainakin niin nämä mökit alkaa olemaan tämmöisiä ympärivuotisia paikkoja, ja nyt tämän koronan takia niin ihmiset on aika paljon viettää mökeillä, ja se tarve on ihan erilainen kuin se oli vuosi sitten. Ja teillä on ilmeisesti, kerroitkin, että põhimõtteliselt meil on täpselt sama protsess arenemas nii nagu Soomes, ütleme, meil ei ole võib-olla seadusandlus veel nii karm nende piirangutega, et see on suhteliselt vabatahtlik nii kompostri kui kompostkäimla soetamine inimestele, aga ka vallad on hakanud koostöös Keskkonnainvesteeringute Keskusega viimasel ajal väga aktiivselt toetama ja tegema igasuguseid hankekonkursse ka kompostseadmete ostuks, ja on näha, et see on juba ka nagu riigile lähedane teema tulnud viimasel ajal just selle koroona aasta ajal. Ja just praegu sügisel on elavdanud sellised projektid ja sellised järelpärimised meile. Ja kindlasti läheb see meil ka täpselt samas tahtis edasi, nagu on see Soomes muutunud. Ja seda võimalust, et meie maa ja nii-öelda suvilagruntidel on mingisugune lihtne kompostikuhi ja käimla, kust läheb kõik lihtsalt maa peale, et see aeg kindlasti on varsti ka läbi saamas. Ja inimesed on teadlikumad ja muretsevad endale vastavad seadmed, kas meilt või kellegilt muud. Sitten yksi asia on vielä, mikä on aika merkittävä asia, niin meillähän ei kaikissa esimerkiksi mökeissä niin ei ole tämmöistä viemärijärjestelmää. Ja nyt jos halutaan sinne muun muassa vaikka vesivessä, niin se on aika kallis projekti kerran, kun sinne täytyy hankkia puhdistamo. Meillä ei saa päästää puhdistamattomia vesiä, jos saanut pitkään aikaan päästää yhtään mihinkään. Eli kaikki pitää puhdistaa, ja niissä on aika kovat kriteerit myöskin, ja varsinkin jos ollaan vesistöalueella. Tämä sai jo monta vuotta sitten, niin sai tavallaan tuulta nämä kaikki kuivikekäymälät siitä, että ihmiset rupesivat tekemään. Me luultiin, että tämä on vanhanaikainen juttu silloin 20 vuotta sitten, että tämä jää historiaan, mutta on käynyt aivan päinvastoin. Eli siitä on tullut jonkunlainen tämmöinen muoti-ilmiö, eli halutaan sinne se oma kompostikäymälärakennus, ja nyt on tullut jopa omakotitaloalueille näitä, mitkä haluaa kesävessan. Eli tämä ympäristöasiat on noussut nyt niin tapetille, ja kun nuoriso tulee, niin nuoriso voi asettaa vähän vaikeita kysymyksiä, että miksi meillä on mökillä esimerkiksi vesivessa. Että se paine tulee niin kuin täältä. Ja nykyäänhän, jos ajattelee niin kuin se sinunkin vessa, niin se on aika mukavan oloinen, ja yleensä se on vielä siellä, että siellä saa siellä rauhassa olla. Sinne on mukava mennä kesäaamuna. Ja on otettu se vessan sisustukset ja kaikki tämmöiset, mitä aikaisemmin ei kauheasti puhuttu.
saadaan käsien pesusysteemit sun muut, niin ne saadaan aika mukaviksi nämä uudet rakennukset. Muun muassa Virossa, minulla itsellä nyt ostin vuosi sitten Virossa tehdyn tämmöisen puukäymälän, mikä on todella hieno. Se on herättänyt paljon huomiota, kun se on tehty paanuista ja sopii sinne minun ranta-alueelle oikein hyvin, ja sinne on asennettu sitten tämä kompostikäymälä. Ja niin kuin kerroin, niin 20 vuotta vanha kompostikäymälä meni pojalle käyttöön, ja se jatkaa siellä elämäänsä. Ja se oli mielenkiintoinen, minä sen viikonloppuna juuri pesin ja totesin, että ei siinä kyllä käytön jälkiä paljon näy. En tiedä, mikä se ikä on. Se on vähän sama kuin näiden veneiden, että kukaan ei oikein tiedä, mikä se ikä on, mutta sama on 20 vuotta, ja mä uskoisin, että ainakin 20 vuotta saa mennä eteenpäin. Ja se on yksi semmoinen ympäristöteko, että tuotteet ovat vahvoja, ja niillä on pitkä ikä. Se on semmoinen kriteeri ollut näissä suunnittelussa, että pyritään tekemään tämmöinen, että kun hankit tämmöisen laitteen, niin sinun ei tarvitse hankkia kuin yksi semmoinen. Se on vähän sama kuin nämä ruokokatot Virossa, että yksi sukupolvi tekee yhden katon. Eikö se näin ole? Suuremmassa osassa kyllä. Joo, jäänyt mieleen Saarenmaalta. Sä voit, Erkki, oikeastaan säteet sitä täällä niin joka vuosi aika paljon. No põhimõtteliselt siis põhiliselt ikkagi me koolitame müügipersonali, et ega väga vähe on selliseid olukordi, kus me koolitame otse lõpptarbijat, eks, sest inimesed ostavad meie tooted ikkagi suuremas osas läbi ehitus- ja aianduskaupluste. Ja et iga aasta koolitame nende personali, näitame, kuidas kasutatakse meie käimlaid, erinevaid mudeleid, kuidas neid nii-öelda üles panna, kuidas neid kokku monteerida, kuidas on õige kasutus, milliseid lisaaineid sinna kasutatakse, näiteks komposti ja käimla turvas, mis on täiesti asendamatu toode, mida tuleb koos selle kompostkäimlaga või kuivkäimlaga alati kasutada, mis selle komposteerimise protsessi tagab. Ja loodame siiralt, et need müüjad oskavad piisavalt infot anda edasi ka sellele lõpptarbijale. Aga loomulikult, kui satub interneti kaudu või ka telefonikõnega keegi ka lõpptarbija küsima meilt nõu, et kuidas ühte või teist kompost või kuivkäimlat kasutatakse, siis loomulikult me meeleldi anname nõu ka sellistel juhtudel. Alkaa tuolla helmi-maaliskuulla tämmöinen kierros. Meillä on kaikissa Baltian maissa henkilöt kiertää kaupan väen ja pyrkii saamaan sen kaupan väen, niin onneksi kauppa on positiivinen näille asioille tänä päivänä, eli ne antaa aikaa. Ja meillä väki käy 2-3 kuukauden aikajaksolla, pyrkii saamaan mahdollisimman monta kauppaa niin, että käydään nämä kaikki tuotteet läpi ja kerrotaan niiden toimintaperiaatteet. Mutta semmoinen yksi ongelma on tässä kaupan piirissä, että kaupan väki vaihtuu hirveästi. Ja se on niin kuin täällä myyntipuolella semmoinen määrätynlainen ongelma, että kun saadaan sitä asiantuntemusta sinne, niin kun mennään seuraavana vuonna tai 2 vuoden päästä sitten, niin todetaan, että siellä on taas ihan uudet ihmiset ja samanlainen vähän tämä tilanne. Mutta toki on ihmisistä paljon kiinni myöskin, että kuinka aktiivisia nämä on. Meillä on paljon asiakaskuntaa, missä on aktiivisesti. Ne kysyy, jos tulee tämmöisiä eteen, ettei osata vastata. Ja sitten meillä on materiaalia jaettu paljon, kompostointimateriaali. Itse asiassa silloin vielä ennen tätä, nykyään kaikki löytyy netistä. Eli siellä on vaikka kuinka paljon kaiken näköistä materiaalia näihin liittyen. Ja me ollaan pyritty omat sivut pitämään niin kuin ajan tasalla niin, että sieltä löytyy vinkkejä
varmasti käyttöohjeet ja sitten, että mitä pitää huomioida, kun valitaan sitä tuotetta sinne. Mutta toki tässä on koko aika parannettavaa ja paljon on niin kuin tehtävää. Messut, näyttelythän on yksi semmoinen, mitä me ollaan harrastettu koko historia. Biolanihan on tämmöinen, meillä on jo yli 40 vuoden historia siinä ja oikeastaan Biolanin nimi on saatu esille niin, että me ollaan kierretty hirveä määrä vuosittain niin kuin messuja ja näyttelyitä. Ja tuotu sitä Biolanin niin kuin nimeä tutuksi ja myöskin niitä tuotteita. Kerran kun mehän lähdettiin kanankakasta, mikä oli tämmöinen vähän erikoinen, kun ajattelee, että se on 1974 lähtenyt, eli ollaan oltu niin kuin monessa asiassa tämmöinen ensimmäinen uranuurtaja, kun on tuotu kauppaan se tavara. Ne on ollut näyttelyt, messut tärkeät, mutta nyt on valitettavasti messu ja näyttelyt ne on käytännössä kaikki jäissä. Meillä oli suunnitelma tällekin keväällä olla Baltian maissa, muun muassa täällä Tallinnassa messuilla, mutta nyt on tosiaan niin, katsotaan nyt miten tämä asia nyt sitten menee eteenpäin, mutta se on yksi tärkeä, mutta tietysti se, että ne myyjät on kyllä ihan A ja O. Ja muidugi on tänapäeval see, et tõesti internet on juba noorsoolle tähtsam võib-olla kui müüa ja kõikide meie toodete kohta leiab väga üksikasjalikud õpetused internetist, nii et see võtab ka selle osakoormuse enda peale. Tämähän on se yksi ongelma että kun tämä nettikauppa lisääntyy ja ihmiset entistä enemmän nettikaupasta ostaa, niin on vähemmän niitä paikkoja, missä pääsee näkemään tuotetta. Ja se nyt on meillä se onni, että meillä on hyviä yhteistyökumppaneita, eli meillä on nyt aika hyvin ollut kaupassa kyllä nähtävillä se tavara, ja toki me ymmärretään se, mikä se merkitys on, että koitetaan kynsin hampain pitää siitä kiinni. Ja jos siinä kaupan henkilökunta on aktiivista, niin kyllä minä ainakin menen mielellään semmoiseen kauppaan, mistä mä saan informaatiota. Henkilökohtaista informaatiota. Se alkaa olla tietysti isoissa rautakaupoissa, että ei oikein henkilökuntaa enää tahdo löytyä. Se on se yksi ongelma, ainakin meillä tuolla Suomessa. Jah, ja Eestis on see sama asi, et see üks müüja võib-olla tegeleb seal aiaosakonnast kuni sinna mutrite naelteni ja ta jookseb seal edasi-tagasi ja ta ei saa pühenduda mingilegi kindlale teemale väga kauaks ja sellest võib muidugi tulla ka seda, et infot ei jõua kliendini. Ja kun se myyjän pitää hallita tänä päivänä aika iso, voi sanoa jopa ikkunaverhoista lähtien. Ja jos siellä on käymälät toisessa päässä, niin se on aika iso paketti, mitä pitäisi hallita. Ja niin kuin sanottu, että monestihan käy niin, että tämmöinen aktiivinen myyjä, niin joku nappaa sen jonnekin muualle. Mutta ei siinä, yleensä sinne tulee nuorta väkeä lisää, ja nuoriso on siinä mielessä tämmöiset nuoret ihmiset, että ne osaa siellä internetissä kulkea kyllä, että ne saa sitä perustietoa sieltä imettyä. Mutta meillä on Suomessa vähän tahtoo sitten olla myöskin se, että meillä ennen kuin jos ihminen halusi ostaa jotain kaupasta, niin se kauppa tilasi, jos ei sillä ollut sitä. Mutta tänä päivänä sanotaan helposti, että ei kuulu valikoimiin. Se on, eikä sen enempää. Että se on mennyt vähän enemmän yksipuoliseksi se asia. Mutta toki internetti on ollut kyllä näissä, missä tarvitaan paljon informaatiota, niin on ollut kyllä todella hyvä apu siinä asiassa. Ja löytyy kaikki käyttöohjeet, kaikki tekniset tiedot, kaikki tämmöiset löytyy. Mutta kyllä moni haluaa sen tosiaan nähdä vielä, että mikä se on konkreettisesti. Toki toivottavaa olisi, että ihmiset myöskin niitä ostaisi sieltä kaupasta, kerran kun jos ei sieltä kaupasta osteta niitä käydään vaan katsomassa, niin se kaupan mielenkiinto loppuu kyllä aika äkkiä siihen sitten. Ja siitähän me nyt koitetaan tietysti tehdä se oma osuutemme, että mahdollisimman paljon tuotteita menisi sieltä kaupan kautta, missä ne olisi esillä. Ihmisillä olisi mahdollisuus nähdä ne. Mä kerron esimerkin, mitä me ollaan Suomessa tehty.
tehty. Eli meillä on ollut yhtenä kohderyhmänä on ollut koulut ja päiväkodit. Ja meillä on aika paljon, tämä kompostointiajatus on lähtenyt kumpuamaan myöskin nyt näissä lähinnä päiväkodeista, mutta myöskin kouluista. Ja se riippuu nyt paljon siitä koulun henkilökunnasta, kuinka aktiivisia henkilöitä siellä on, kuinka paljon he haluavat tuoda tätä, just niin kuin kerroin, että mitä merkitystä sillä on niin kuin esimerkiksi luonnon kannalta ja tämä hyötykäyttö ja kaikki tämmöinen, eli jätteet lajitellaan erilaisiin, on se biojäte, mitä sille biojäteelle voi tehdä, niin se on se, mistä se pitäisi oikeastaan lähteä. Ja meillä on oikeastaan semmoinen, mulla on hyvä ystäväpariskunta, mikä silloin muistan, kun heidän niin lapset meni kouluun, niin oli tehtävänä ihan siellä ensimmäiseltä luokalta, niin oli leikata lehdestä kuvia semmoisista tuotteista, mitä voisi kompostoida siinä pihakompostorissa. Ja sieltä mä muistan, kun asiasta keskusteltiin, niin tämä isä sanoi, että oli vähän inhottava kysymys, kun tytär kysyi, kun hän tuli koulusta, että miksei meillä ole kompostoria. Ja hän rupesi miettimään, mitä hän vastaa tähän. Ei ole tullut vaan tämmöistä niin kuin ajatusta, tai on joskus ollut ajatus, ja seuraavana päivänä siellä oli kompostori. Mutta se lähtee sieltä, se paine lähtee sieltä jälkipolvesta, kerran kun tänä päivänä nimenomaan nuoret ovat ihan aiheesta, ovat huolestuneita tästä meidän niin kuin ympäristöasioista. Ja niistähän koko aika puhutaan. Tietysti sieltä tulee, ei tarvitse joka ilta melkein voi sanoa, että uutisissa tulee joku aihe. Ja toki nuoret, millä on elämää vielä paljon edessäpäin, niin ovat huolissa asioista ja ottavat selvää. Mä olen sitä kyllä mieltä, että nimenomaan tämä kompostoripuumi, mikä tällä hetkellä muun muassa on Suomessa, niin se on kyllä lähtöisin tuolta nuoremmasta päästä. Jos mä mietin mun niin kuin vanhempia, puhumattakaan mun isovanhemmista, siellä oli se tunkio aikoinaan, mikä oli aika karmea paikka, ja siellä oli vessana, oli saavi, missä oli reijät pohjassa, ja sitten kun tuli sen saavin tyhjennys, niin silloin kyllä ei tahtonut oikein, niin kuin minä ainakin pysyin poissa, kun tiesin, että tämmöinen on edessä. Eikä tämän päivän niin kuin nuoriso, tietysti se on tänä päivänä, niin se on jopa laiton Suomessa ainakin, eli kun tänä päivänä ei vessasta saa päästä mitään. Mutta tiedän, että niitä on vielä tuolla aika paljonkin. Meillä on yli 500,000 kesäasuntoa ja luultavasti aika monessa on vielä tämmöinen vanhan ajan saavisysteemi, vaikka se kovaa vauhtia muuttuu. Mutta se paine tulee nyt näistä jälkipolvesta, mikä perii näitä paikkoja. Ei ne suostu enää tekemään tämmöisiin paikkoihin niin kuin asioita. Ne ei mene sinne, jos ei siellä ole vähän mukavempi. Mutta kouluhan on ihan A ja O. Ja tämä on mielenkiintoista. Erkillähän on myöskin täällä Virossa on esimerkkejä siitä päiväkotiasioista. Hän on käynyt luennoimassa kompostoinnista päiväkodissa, niin kuin me ollaan tehty Suomessa. Me ollaan saatu myöskin kouluista aikaa, kerran kun siellähän voi olla aiheena tämmöinen, muun muassa kompostointi. Niin jos vaan pystytään, niin ollaan oltu näissä aika aktiivisesti mukana. Ja myöskin ollaan sitä kautta niin kuin tuettu sitten näiden kompostorihankintaa, että me ollaan tultu niissä asioissa vähän vastaan. Ei niitä ole lahjoitettu, mutta tultu niin, että niin sanotulta tämmöisellä omakustannusperiaatteella, niin aika monta kompostoria on toimitettu nyt sitten kouluille, missä oppilaat käyttävät sitä. Nämä on nyt tietysti meille niitä kyllä ihan A- ja O-paikkoja, kerran kun se menee myöskin kotiin. Se on vähän sama jos kun nyt meidänkin perheessä on kompostoitu, en muista ihan käytännössä koko historia, niin jos semmoista vahinkoa ei nyt enää käy, että se banaaninkuori laittaa väärään roskikseen,
mutta silloin mua nauratti, että jos sen pisti väärään roskikseen, niin se kävi ottamassa pois ja laittoi sen niin kuin oikein. Ja se on vähän sama niin kuin lasten meidän niin kuin lapsilla, millä nyt sitten on jo, meillä on lapsenlapsia. Eli se menee niin, että se on sama kuin autossa menee ja laittaa turvavyön päälle. Se on automatic. Ei sitä, eikä siitä tarvitse puhua sen enempää. Et näin tämä maailma muuttuu, mutta aika hitaasti kumminkin on, että siinä on aika pitkä kumminkin historia. Ja sulla on varmaan tätä samaa. Samaaren toimub Eestis täpselt samamoodi. Aga me oleme ka mõne sammu veel ikkagi järel, aga läheme kiiresti samas suunas. Jos mä mietin meidän ostajakuntaa näissä kompostoreissa ja myöskin näissä kompostikäymälässä, niin ne on nuoria perheitä. Ne on just tämmöisiä, kun on rakentanut esimerkiksi omakotitalon tai muutettu ensimmäiseen tämmöiseen, missä on vähän puutarhaa ympärillä, niin sieltä se paine tulee, sieltä se asiakaskunta tulee. Ehkä mun ikäiset voi olla niin, että on totuttu tekemään jotenkin ja sitten ajateltu vaan, että laitetaan se roskikseen ja mä maksan siitä, että joku hoitaa sen pois. Niin tietysti sitä on aika paljon noissa vanhemmissa varmaan, mutta tätä ei voi yleistää. Toki kaikista löytyy ne omat löytyy sitä, sitten tulee tämä, jos on puutarha ja on aikaa siellä puutarhassa touhuta, niin sitten tulee ajatus, että kannattaako mun hakea se aina se multasäkki, voisinko mä tehdä esimerkiksi kompostia käyttää, kerran kun se on käytännössä ilmasta tavaraa. Niin silloin se tietysti se tarve on erilainen. Kerrostalothan on tietysti sitten oma ongelmansa. Toki on niitä isoja pikakompostoreita jonkun verran myyty näihin kerrostaloalueille, mutta se vaatii tämmöistä erittäin aktiivista yhteisöä ja sitten se vaatii sen, että joku hoitaa sitä. Ja monesti se kaatuu niihin sitten, että joku siellä porukasta laittaa kaikki makkarapaketit ja kaikki sinne kompostoriin, niin se into loppuu. Se on valitettavasti ollut näin, mutta tiedän, meillä on nyt hyviä esimerkkejä kyllä siitä, että on tämmöisiä pieniä kerrostaloyhteisöjä, mitkä on ovat hankkineet monta kompostoria sinne ja homma pelaa, mutta isommissa komplekseissa se on ongelma. Ja yleensä nämä käymäläratkaisut on tämmöisiä, että ne on niin kuin perhekohtaisia. Niitä sitten hankitaan joko sinne omakotitalo pihalle kesävessaksi tai sitten näihin vapaa-ajan asunnoille. No, meil on positiivseid kogemusi Eestis olnud ka RMK-ga, kes on Biolani ühte kuivkäimna mudelit paigaldanud ka RMK matkaradade äärde ja olen isegi sattunut kasutama. Meillä on semmoinen Populet-mallinen käymälä, mikä on yleisökäymälä. Ja niitä on mennyt muuten tänne todella paljon, tuonne matkailureiteille. Sama meillä on puistoalueille. Että sielläkin täytyy joku ratkaisu olla. Ja yleensä näissä kompostoivat käymälät on siinä mielessä hyvä ratkaisu, jos ei sitä jätettä tarvitse tuoda pois sieltä. Se voidaan niin kuin käyttää, se on niin valmista se jäte, että se voidaan käyttää siellä paikan päällä. Kerran kun se, että sitä kuljetetaan tuolla aika vaikeista paikoista, niin ei välttämättä ole niin kauhean miellyttävää. Ja tehniliselt ka väga raske kuskilt metsaraja äärest seda viia kuhugile jäätmejaama. Aga kui saab koha peal ära komposteerida ja läheb loodusesse tagasi. Joo, se on laaja käsite se kuivakäymälä sikäli, että tietysti kompostikäymäläkin on tietysti kuivakäymälä. Se on nyt sen takia puhuttu siitä, kun se on tämmöinen suosituin malli ollut jo monta vuotta. Ja ihmiset on hirveän niin kuin positiivinen tullut tämä palaute niistä on helppo puhua. Ja monet sen tuntee.
Mutta sitten on tästä käymäläpuolessa, niin meillähän on nyt on ihan uutena käytännössä 2 viimeistä vuotta ollaan Suomessa myyty tämmöistä polttavaa käymälää, mikä polttaa jätteen. Ja sinne jää kuin pienet semmoiset vähän niin kuin tämmöiset kivettyneet, niin siltä voisi kuvitella, että se on vähän niin kuin sepeliä. Ja kuukauden tommoinen keskimääräinen annos niin menee ihan tohon. Et ne on nyt aika suosittuja tämmöiseen sisäkäyttöön, kun haetaan vesivessalle, haetaan niin kuin vaihtoehtoa. Ja laitetaan sen vesivessan tilalle. Kerran kun nyt on tämä jäteveden puhdistusvaatimus, kun on tullut, niin on myöskin paikkoja, mitkä on luopumassa vesivessasta. Eli haetaan sen vesivessan korvaajaksi joku muu vaihtoehto. Ja silloin meiltäkin löytyy semmoisia malleja niin kuin sisälle normaali vessaan, niin löytyy tämä polttava malli. Cinderella, se on myydään tämmöisellä tuotemerkillä kuin Cinderella. Sitten meillä on pakastava käymälä. Minulla esimerkiksi on mökillä niin sisällä tämmöisenä yövessana ja sitten naisväki käyttää lähinnä sitten talviaikana niin käyttää tämmöistä pakastavaa käymälää, mikä on todella kätevä siinä, että se ei tarvitse mitään putkea mihinkään, ei nesteitä ei pääse mihinkään, eli se on malliltaan aika tavalla tämmöinen vesikäymälän näköinen, mutta sen sähkö se tarvii. Ja se on täysin hajuton, se ei ole kärpäsongelmaa, ei mitään. Ja mikä ihanteellinen, että kun se nostetaan, se voidaan vaikka pistää makuuhuoneeseen ja puolen tunnin päästä, kun sähköjohto on laitettu seinään, niin puolen tunnin päästä sitä voi käyttää. Ja niitä on nyt paljon tämmöinen, kun väestö vanhenee ja tulee näitä kulkemusongelmia, tämmöisenä niin kuin sanotaan yövessana, että on vaikea tehdä se vessareissu yöllä, niin halutaan se vessa mahdollisimman lähelle nukkumapaikkaa. Niin tämä on yksi sellainen ratkaisu, mitä on nyt sitten aika paljon näille vanhuksille myöskin toimitettu niin, että se voidaan käyttää yövessana siinä makuuhuoneessa. Se ei vaadi erillistä tilaa. Toiset on sitten remonttiajan vessana ja monenlaista niin kuin käyttöön, mutta minulla se on nyt ollut semmoinen lähes 10 vuotta käytössä niin kuin sisävessana. Lähinnä siinä, että yöllä niin naisväki haluaa käydä sitten sisällä tekemässä ne asiat. Ja sitten on näitä malleja, on kuivikekäymälä, erotteleva kuivikekäymälä, Simpletti-merkkinen, mitkä on tämmöisiä edullisia kuivikekäymälöitä, mutta niiden periaate on niin, että ne on, melkein voi sanoa, että ne vaatis sitten sen ulkorakennuksen. Toki niitä sisällä, jos on hyvä ilmastointi, että vedetään putket katoon, toki niitä voi sisälläkin käyttää, mutta mä olisin sen verran varovainen, että sanoisin, että se olisi hyvä, jos olisi niin kuin oma ulkokäymälä. Toki on paljon tehty vanhoihin mökkeihin niin, että on otettu kuistilta tai joku vaatekomero tehty tämmöinen vessaratkaisu, mihin tämmöiset säiliöt myöskin käy, mutta siinä on se, että se neste pitää johtaa kumminkin johonkin erikseen. Erotteleva esimerkiksi erottelee sen nesteen erikseen ja kiinteä jäte menee sitten erikseen. Sitten tulee tämä, että mihin sen nesteen ottaa. Mutta aisletti, mikä on tämä pakastava käymälä, niin se on kyllä siinä mielessä, että sen voi kaataa sitten sen möykyn, mikä siellä on, niin se voi tyhjentää suoraan kompostoriin ja sekoittaa muun kompostointijätteen kanssa. Et se kompostoituu siellä ja siinä käytetään tämmöistä sisäpussia, mikä on biohajoava pussi, eli se pitää sen itse pöntön puhtaana. Todella yksinkertainen ratkaisu. Mutta kaikki on kuivakäymälöitä ja kaikissa on se ajatus, että mitään ei mene luontoon semmoisenaan. Sehän on se ihan A ja O. Kaikki pystytään hyödyntämään.
ja ei tarvitse vettä kasuttaa. Niin, se on toinen, ei tarvita vettä. Joo. Joo, kyllä. Ja silloin voidaan olla tämmöisissäkin mökkiolosuhteissa, missä ei välttämättä ole koko aika lämmöt päällä. Ja yksi on myöskin, että kaikki nämä käymälä, oli ne sitten sisälle tai ulos, niin kaikki käymäläratkaisut on otettu huomioon kumminkin meidän talviolosuhteet. Se on semmoinen, mitä moni ei niin kuin mieti ollenkaan sitä, että oikeastaan pitäisi aina kysyä ensimmäisestä, missä nämä on suunniteltu ja millaisiin olosuhteisiin. Kun meillä on täällä se talvi, vaikka talvet on ollut nyt lauhoja, niin kumminkin meillä on talviolosuhteet ja ne materiaali pitää ja ne laitteistot pitää toimia myös talvella. Se on yksi A ja O.